Olen keksinyt loistavan idean. Kirjoitan nimittäin suuremmoisen novellikokoelman tuntemattomista sotilaista. Parasta aikaa, tarvitseko kuulla? Kuulkaa, minä kerron. Parasta aikaa kirjoitan novellia tuntemattomasta legioonalaisesta Tom Smithistä. No, niin. Tom Smith. Hän istui parasta aikaa legioonan kapakassa City El Abbesissa. Huomenna he lähtevät. Huomenna koko rykmentti ryntää aavikolle. Nimittäin rohkeat, verenhimoiset riffit ovat kaivaneet sotakirveen maasta. Se on meidän kohtalomme se. Pojat, juokaa viiniä! Minä maksan. Meillä on huomenna ankara marssi läpi Saharan, pojat. Kensantillekin. Oi! Ja huomenna Timbuktu on meidän. On. Sen kunniaksi, pojat! Ei! En olisi niinkään varma siitä. Emme saa aikaan yllätystä nytkään. Se ei koskaan onnistu. Se on totta. Kaikki suunnitelmamme vuotavat. Pojat, tässä joukossa on petturi. Ja meidän pitäisi paljastaa hänet. Pojat, hei! Tytöt tulevat! Ali antoi tämän. Sanoi, että olet rohkein legionalaisista. Toimi. Pojat, nyt minä tiedän, kuka on petturi. Se mies, jonka jalkojen juureen tanssijatar pudottaa nenäliinan. Tässä on petturi! Viimeinen savukkeen.
Koita nyt olla mies. Attention! Un, deux, trois!